No niin, hyvää iltaa. Mitä täällä tapahtuu nyt? Voitteko kertoa Klapalle? Miksi täällä on tämmönen ruutu? Mutta joo, hyvää iltaa kaikille. Tässä on Klapaa taas ja tänään testattaa yhtä modia jo. Tämä on siis toka vika save, ei save vaan toka vika niin kuin jakso tästä savesta. Huomenna loppuu tämä homma. Joo. Mä sanon niinku, että nyt niitä laitoin tähän modittajalle, koska tässä on testattaa modeja, niin mietin vaan, että no nyt se toimii joo, mutta miten se niinku, mä olin nukkumassa ja miten ruutu tuli tohon yhtäkkiä. Mä voin liikkua ees. Aha. On kyllä mielenkiintoinen homma tämä. Jaa, kaupalla on tämmönen. Onko tämä modi hajonnut? Niinku kaupalla onks sit tämmönen? Tässä on niinku taivaan kuva ja sit tuolla näkyy pilvet tuolla reunassa. Entäs niinku, mihinkään mulle ei pääse? Kotia pääse, mutta tästä ei pääse sitten liikkumaan mihinkään. Jaa, otetaanpa tätä kuittomaan menua. Mikään tuo homma on? Mitä helvettiä? Ei. Vaikka heti kun laitan monit paljon kunnolla, rupes vittuun lepatella kaikki näköjään. Joo, eli varmaan otsikosta näette. Avo Satsuma on tänä testissä ihan läpi joku läppämodi, en tiedä. Jos se edes toimii. Tavallaan Satsumasta avoauto. Jos kiinnostaa jotain, niin kohta näette. Täällä on sitten yö. Hienosti meni taas, joo. Mä tosiaan kävin kotona niin nukkumassa tälleen. Mä voin teille näyttää, mitä mä äsken tein. Mä menin tänne kotiin ja näin. Niin sänkyy, sitten mä heräsin, oli täällä niinku tuo taivas. Tuleeko nyt samaa? Nyt se toimii, okei. Mä painanko mä tää niinku liian nopeasti tänne kaupalle tästä, että se pukaa sen takia. Se voi olla mahdollista, joo. Alkaa olla haikea fiilis, save alkaa olla oikeasti ohi. Täällä ei oo niinku enää mitään tämmöstä niinku normaalia tekemistä. Nyt siksi laitoin tähän modit kaikki päälle, että saadaan tänään modi testattua. Huomenna sitten tuhotaan kaikki mitä on tuhottavissa. Eli on semmonen homma, että poltetaan varmaan kämppämään tässä alalla, että Satsumannekin puristimme, en tiedä mihin. Kaikki mitä voin tuota, niin pistetään paskaksi. Miksi mä nyt tän niinku juoksen? Mä en tiedä, mulla on lentomali. Miksi mä juoksen oikeesti täällä? Kysynpähän nyt vaan, mutta siinä on meidän Satsuma. Kyllä se toimii. Voi sitten mikä näköinen tuo, kun se on turvakaide tuossa, näyttää vähän tyhmälle. Tuossa tosissaan leikkasin Satsumasta tuon niinku katon pois, kun vitutti niin paljon. Oi saakeli, mikä auto. Vaan siinä jos tuo ovi olisi paikalla, sitä olisi kaaret pois. Onko se tässä nätille? Mutta kaaret pillaa kyllä tuo. Mutta se näyttää olikin rantakirpulle enemmänkin tuo auto. Onko se niinku hitboxia tuossa sitten ylhäällä? Tässä on hitboxi, okei. Eikö onko siinä? Hetkinen. Ei joo, tuo on hyvä. Se on hyvin tehty. Se on niinku poistu koko hitboxi eikä vaan ottaa niinku laitettu näkymättömäksi. Ja hieno. Laitetaanpa se niinku avoauto testiin tässä. En niinku tässä mitään niinku tulee tähän autoon, mutta se on avoauto. Mutta se tuokin silleen ihan siisti modi, jos haluaa vähän Satsumaa niinku tämmöstä niinku uutta näkökulmaa nyt se näkyy. Mutta tuo turvakari kyllä häirittee. Se ei näytä oikeesti avoautolle yhtään. Ei läpi sanakaan ajaa punkoon, että se on mortali päällä. Mennäänpä nyt tuohon kaupan pihalle. Mä voin tuokin ajaa hyliä ja hyvillä mieli. Näinkö, ettei tässä enää mitään menetettävää, kaikki on niinku tehty jo. Ja mitä nyt tulossa seuraavaksi? Niin vielä ne sata varmaan on, mutta netissä on paljon saveja, mistä voi aloittaa. Silleen jotenkin niinku jostain kohi. Ja sitten niinku voi aloittaa mun oman saveen. Nyt muuten pitäis mennä rengaslukkoon, kuuluu tuo ulina ääni. Miks tuolla on savupilvi tuolla oli? Ja mun auto hajosi johonkin nytte. Niinku netistä löytää just niinku mission packi ja saveja, mitkä on niinku silleen muokattu. Jossa voi olla auto valmiina, sitten asutaan jossain niinku kylällä tai semmoset erilaisia. Niinku mulla oikeesti rengaslukkoa. Eikö se pyöri tuo kumi tuossa? Joo, kyllä se on niinku lukossa, tuolla on tuo rantu perässä. Mitä hänelle tapahtui? Aika outo, se niinku meni ihan lukkoon tuo. Onko se, katsotaan, onko se vieläkin lukossa?
Oh. Miksei se meni lukkoon tuo? Nyt se pyy, eikö takarengas on lukossa? Jaa. Tämä on kyllä mielenkiintoinen homma. Mä jo ihmisen yli, niin sitä meni takarengas lukkoon. Eikö se puhkis? Joo, se on kumi on puhki, kun se on tuolla sisällä, joo. Nyt on oikeesti kumipuhki sattu vahinko perhana. Nyt se on ihan niinku meillä vinossa tuo. Tämä nyt auto on tavallaan tikoutu tähän kohtaan jo. Harmi. Meillä on vaikka siihen sammu. Aja sammu. No se jotenkin toimii tämä. Otetaan tämän tähän parkin, tämä poltettaa sitten ensi kerralla pois. Nuo jäi sitten, nuo osat on se ylimmäiseksi ja mitä tilaa silloin rikkaana. No ja ihan tuleeks unohin laittamaan levikkeetkin siihen. Sä oot vaan mun piti laittaa, mä oot unohin laittaa. Kuka tästä sanoo, että laitan ne levikkeet? Mikä tämä ees oo? Eikö leftille? Ai tässä on mä sideskirt, niinku skirtitkin nykyään, joo. Mä tais muistanut perhana. Mä oon muuten hienon näköis, kun mä laittaa tähän. Jos vaan menis kiinni tänne. Ja mihinkä mä tulleen? Tuohon missä pitäis tulla. Oi vittu! Tu mikä leviiksä. Tuo on tosi hienon näköinen. Huhhuh. Meillä käy, kun tuo valkoinen väri, se käy hyvin tuohon, kun tuo auto on tommonen punavalkkeen. Ai saakeli. Kahtokaa nyt noita. Oi, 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 kun vuottaa. Et se on mikään, mutta jostain vuottaa tippoja nyt. Saanko sitä mä laitettua tähän? Sai, hyvä. Fenderi kiputa, se oikein näytä kovin hyvälle. Nämä ei oo niin hienot nämä. Mutta leviksä on tosi hienon näköinen oikeesti. Mäkin sanon sitä käyttänyt, kun on tavallaan uusi tuo päivitys, mikä on tullut tuo. Se on oikeesti natti. Otetaanpa kuvaa sitä nyt ihan kunnolla. Tässä ei oikeastaan näe, että se on avoauto, jos ottaa tästä kuvaa. Tuota kyllä paistaa puut läpi. Tää ajaa varmaan eri paikkaa, että mennään ottamaan maisevaa kuvaa. Tuo on ollut kyllä hyvä save, kun miettii tätä tarinaa. Tässä on pari kuukautta varmaan pelattu ylikin ja... Ollaan sun sen verran, että ei en ole sinne oikeasti huijata täällä yhtä modelle. Mulla on sulle muuta paikkaa huijata sille, että te ette enää, mutta en oo huijannut. Joka on se tosi outo, kun mä oon niin paljon pelannut tätä peliä, että miten mä oon jaksanut tää niin paljon pelata vielä. Eikö mä oon jaksanut, kun on niinku... ottanut silleen tavoitteeksi, eikä oo vaan huijannut. Okei, sitten otetaan sitä kuvaa, jos tästä sais. Ei se nyt näy se katto tuossa, tai ettei kattoa, perhana. No tuosta näkyy hieno kuva. Ai ai. Jos kiinnostaa modi, niin löytyy, tuolta Nexus-modista löytyy. Nyt annetaan linkkiä, saatte itse ehtiä välille. Jos ei hänen uusimmissa samaan jopa sitä tullut, tämä ihan tuli terää. Sitten joku semmonen toinenkin semmonen niinku laatikkomodi, jossa on niinku... Voi laittaa tavaraa laatikosta kantaa niinku, vähän niinku backpacki, mutta laatikko semmonen. Pitäisiköhän muuten auton leimalle? Eikö en tuossa... Eikö aukee se hyvää? Katotaanpa sahaanko. Mitä sanoo, kun me kaikki tässä virit päällä, ovet puuttuu, kaikki katot puuttuu, mitä se sanoo? Tai on sitten monttuu, hieno. No siinä se on. Se uppoi niinku tuonkin läpi tuo renka, se on kyllä kovaa. Mä laitan nyt sen leimalle vielä jalapäällä viimeisen kerran. Eikö saa laitettua? No miksi tää nyt ei saa leimalle? Hei, kerro no, miksi sen saa leimalle. Onko se niinku väärässä kohdassa se ottaa sitä? Vai eikö tälleen saako ottaa molella eri vaivana, eikö se sitten rekisteröi, että se on niinku maanantai täällä? Se on myös mahdollista kyllä. Joo, ei ota. Oi ihan persee. Haista paska! Harmi on maittaa sinut saada leimalle. Paljon se kelloa. Meillä voinko sä vettää peliä tehdä se? Vai ottaako se nyt? Hyvää huomenta. Huomenta, huomenta. Ei ota jäkkiä mennä lentämällä tuonne. Paska huussii, niin katsotaan. Meillä on puoli tuntia tässä aikaa leimatattu. Jällä päällä vaan. Niin nähdään tuo, mikä on se vikaalista sitten huvin vuoksi.
Ja huomenna vaan niinku suuntaan, niin mä pistän kaikki paskaksi. Se ei sitten kovin pitkään, kun varmaan sielläkin tulee päivä kaksi taukoa ehkä. Mä en sitten oikein tarkkaan mietitä, mitä mä teen. Tämän sarjan kanssa se kyllä jatkuu, mutta en tiedä millä tavalla tietenkään vielä. Paljon porukka toivoo kaikenlaista erilaista ideaa, toivottaa missiobackia ja toivottaa, että aloitan mortalasaveja ja haasteita jotain. Se on vaikea, kun ei voi kaikkea miellyttää, ei voi tehdä kaikkea yhtä aikaa, niin... No silleen niin kuin minun pitäisi valinta tehdä siltä. Tällä hetkellä vahvin save on semmonen ehokas, että... On valmis save, jos mä asun kylällä. Niin kuin siellä on... Tämä rivaarikämppä olisi mulla sitten tässä joku, se olisi niin kuin sisustettu valmiiksi, sillä olisi niin kuin... Siinä pitäisi kyllä auto kasata. Se olisi niin osa täällä jossain huoneessa ja... Missä auto, jossa tässä sitten valmiina. Siinä on se homma, se on niin pitkälle, se on jokeen muuttu tietenkin tehty, kun... Eikö? Eipä on. Eikö? Miten se nyt menee, mutta kun se asuu siellä... Onko se modietalo vai... No pitää selvittää, mutta jos se on normaali talo huoneessa, niin sitten se jokeen on muuttanut, jos on vain aika pitkä se save sitten jo. Ei tarvii pitkä save ollakaan sitten. Riddellin autokatsastus, hyvä huomenta. No eikö se nyt aina leimata autoa? Mikä sitä nyt vaivaa? En ymmärrä, miksi sen leimata sitä. Vai kun sen tunnistaa, että se on satsuma, kun se katto puuttuu. Se voi olla mahdollista. Tai sitä on jotain osia niin paljon otettu itse, niin se ei sitä oikeasti tunnista ollenkaan. Joo, ei toimi. No, oot sä kyllä niinku... Lindelin mulkku jätkä, sori nyt vaan, mutta... Hieno tukkakin, että me viiltot olet tullu. Lähetään sitten pois. Mä otan auto tuossa ainakin kannan sisältä pois ja jää tuonne jummiin sitten yöksi. Olisiko muuten mahdollista polttaa talo, että laittaa satsuma sen sisälle? Onko se mahdollista? Niin kun laittaa satsuma sinne olkkari johonkin, mitä mä mahtuu, että mä en haijoo heti. Ja sitten niinku... Tekee semmoisen homman, että ottaa sen kaasarin puntin ja kaasuttaa sen keskellä olkkari, ja sitten se palaamaan koko talo siitä. Voisipa tästä testata oikeesti. Mutta onko se jätä kiinni? Kyllä nyt pakittaa, mutta aika hittaisiko tuo kumi on puukki. Hyvin ainakin kääntyy ympäri, jos ei muuta. Ja kun mulla on käkkäri päällä, voi helvetti, mä oon tyhmä taas. Nythän jos auto ei veä yhtään. Mikä tälle tuli? Nyt se vettä. Mikä se joku puki tuli, kun se ei vetänyt? Nyt hajous muuten joku tästä autosta. Ei veä yhtään. Miksi ei muuten vejä tuo auto? Menikö mä renkaat joku eestä? Vetävä pää meni lukkoon vai? Kyllä se ainakin oli vaihe päällä ja ei ollut käkkäri enää käytössä. Nyt se sitten liikkuu. Okei. Hyvä homma, että on elossa. Nyt mä en tätä autoa enää tänään koske. Mutta jos sä testaat mitä vaikka sanoo, mä testaan sitä huomenna. Mitä hittoa käy, kun laittaa satsuman palaamaan olkkariin. Tietenkin paras olisi niin, kun syttyis palaamaan se talo. No ehtoota sullekin viimeisen kerran, hei hei. Ei tule Teimo ikävä onneksi. Tämä on nyt alkaa olla tämä video tässä näin. Mori on teisattu. Ihan jees, ei mikä tietenkin ollut erikoinen tuo. Silleen vähän tavallaan turha. Mutta jos pelaa peliä paljon ja haluaa vaihtelua, niin tuo on ihan ok. Vähän liikkeelle sitä. Nyt loppu saman tien se käsmerkkien näyttely. No meikään lopettaa tämän videon tähän kyllä. Tupakka saman tein. Tumppaa ihtes mäkeen siitä, Jannu. Sinäkin siinä. Mulla jäi auto päälle, voi ihan... Joo, miksi se jäi päälle tuo auto? Oh, mutta huomasin, että mulla aina jää auto päälle yleensä. Ja se yleensä on päällä kun yö ja kaikki mitä mä käytän, niin aina jää yöksi päälle. Mutta joo, klapaa kiittää. Laittakaa videolle yläpeukkua, jos viihdyitte. Ja kommenttia vielä saa heittää, jos on ideoita viimeisiä, niin kuin ihan viimeisiä ideoita saveille. Sitten huomenna, jos
tätä laitatte kommentteja, niitä välttämättä keretään enää ottaa, sitten mä oon voinut tehdä jo uuden video siitä. Käytä on kanssa vei sitten joskus. Joo, hyvää viikonloppua ja palaattoa. So, hei hei. Ai, että kun...